morjesta kaikki koripallo- ja honkafanit. Täällä ollaan ZSK:n harjoitushalli ykkösissä ja vaikka rakennus näyttää ulkoapäin aika rämistyneeltä, niin sisätiloissa niin on mitä optimaalisimmat tilat harjoitella koripalloa. Täällä ollaan nyt tunti vähän heitelty ja saatu hikipintaa ja huonoinnet pois ja kohta takaisin lentokentälle ja siitä jatkaa matkan Kazaniin. No yksi heitto ja yksi kori. I try. Tänään laitetaan alas. Otetaan paita takas päälle.